Morjesta. Se olisi My Summer Carin jakso 19. Mä oon pelannut tässä välissä nyt aika paljon. Muun muassa mä oon vienyt tuonne Kiljuukkelille vein satsin Kiljua. Mulla kaikista hauskinta siinä on se, että mulla oli siis 6 sokeria, 1 hiiva ja vettä oli melkein täynnä, että yli se 25 litraa, mitä neuvotaan. Ja me itse asiassa kuvasin tässä just äsken 2 vitun tuntia ja ihan samoilla asetuksilla kuin aina ennenkin. Ja nyt sitten rupesin kahtomaan, että leikkeleen sen pätkän, niin sitä ei pystynyt edes kahtomaan. Siis se, kun avasit sen tiedoston, niin kerran 10 sekunnissa vaihtoi kuvaa. Äänet toimi normaalisti, mutta siis se tökki niin järkyttävästi. Nyt me muutin hiukan taas OBS-asetuksia. Kaikista hauskinta tässä on se, että edelliset pätkät on kuvattu samoilla asetuksilla. Ei mitään ei ole muutettu. Niin nyt sitten taas OBS tekee tämän samaan tempu. Ja tässä on nyt siis tosiaan tehty kaiken näköistä tässä välissä. Tässä meni nyt ihan turhaan koko homma. Eli minä olen käynyt töissä ihan vituusti tässä pelissä. Minä hommasin satsumaan skiniin. Steam-communitystä, yhteisöstä kävin ehtimässä ja löysin tämmösen kauniin kamo-skiniin tämmösen lentokonetyyppisen ratkaisun ja asensin tähän. Ja sitähän tuli ihan nätti, ainut että minusta on niin tyhmä, että se ei näitä maalaile. Ja kyllä, maksoin tästä vitun skinistä, joka nyt mikä kummonen kuitenkaan ole, niin sen maksu. Ja tää auto on sen takia tässä, koska äskeisellä videolla mulla tippui koko pakoputki ja mä asensin sen takaisin, niin siinä sitten kävi näin, että mulla on 2 tuntia raaka video, jota mä en pysty käyttämään, jossa on sitten nähnyt aika paljon kaikkea jännää. Sitten mä tein takalasitarran, joka on tämmönen juttu, missä mulla on kaikki nää ja tosiaan kaikista näistä paikoista löytyy tuo samalla nimimerkillä löytyy kaikki. Sitten me sille Kiljuukolle tosiaan sain myytyä täydellä hinnalla Kiljua, joka oli tosiaan mulla oli niinku tää pönttö apauttiaralla, pari pönttöä ottanut siitä, se ei kelvannut sille. Sitten mulla oli tää pönttö niinku auki, ilman tätä kantta tässä, varmaan viikon tätä peliaikaa. Sitten me menin, otin ne kaikki pöntöt täytteen, niin monta kuin täältä sai, ihan pohjamutinneen päivinneen otin tuossa pihalla, ja sen jälkeen menin sille, niin hyi, tämähän on helvetin vahvaa Kiljua, 170 pönttö. Eli sain täydellä hinnalla siltä, toisin sanoen, nuo kipit myytyä sille. Tosiaan, minun kerron tuossa aikaisemmalla videolla, mikä nyt sitten meni vituiksi, että tämän skinin tilasin. Sitten mulla on myöskin nytten tää ralli-alustasarja, koska mulla rupes tekemään semmoista, että niinku tosiaan näitte niissä aikaisemmissa pätkissä, että koko ajan meni luisussa, vaikkei niinku mitään sillä nostetulla perällä. Mie kokeilin laittaa vakiojouset takaisin taakse, niin se ei niinku toiminut mitenkään päin. No mie ostin tämän sarjan, nyt tää on toiminut ihan ok, eli mulla on nämä säädettävät palikat täällä, tai siis säädettävät, vittu kun nämä rallipalikat on täällä, ja näissä voisi tulla myöhemmin vaikka 5-portainen korkeuden säätö, kun tässä kuitenkin näyttäisi, että tässä tämä varaa olisi säätää kuitenkin vielä.
Perä on nyt vähän enemmän maissa. Takapönttö jää edelleen sinne kaupalle, kun sitä se ei pysynyt kiinni. Minä en jaksanut sitä, mutta minä laitoin vielä kumminkin tuon vakioputken tuonne takaisin. Tuo oli just tarkoituksena. Se varmaan kun mennä mutkalle. Ei itse mennä mitenkään mutkalle. Mitä vittu. Vakioputken laitoin kiinni ja se on erittäin tyylikkästi siellä kiinni. Ei varmasti vuoda tuosta välistä ja... Eli sen verran on tehty. Tässä vaiheessa. Eli on saatu skini, on saatu rallialustasarja, on saatu... Mikä vittu siellä kolis? Rallialustasarja... Epätoimi. Rallialustasarja, rallirenkaat... Rallivehkeet on saatu sisällä. Rallia ollaan käyty jo kokeilemassa, mutta siitä ei tullut vittuakaan. On saatu skini ja uusi takalasitarra. Ja taas päivityksen myötä nämä liput palautu normaali, enkä tietenkään ollut tallentanut. Nyt itse asiassa otin talteen koko sen imageskansion, niin jos se vaikka säilys. Siinä lämpiät hetken. Onko se pakko aina kaattua johonkin? Missä välissä sinä nyt on? Tämähän se männö nimittäin ihan varmasti jostain lattiota läpi ja... Pysy! Mitä vittua? Voitko pyssyä niinku vaikka... Ei. Mikä siinä on niin vaikeeta? Ei hyvää, No, tankataan sinut sitten vaikka siinä. Hei, jo alako vituuttamaan tämä peli. Veneihin pitäisikö jo tuolta, no en se kaukana tuosta rannasta, mutta sehän pitäisikö jo pelastamassa, kun... Tuohon rantaan. Eläkä nouse sen mopon päälle. No, oliko se mukaan täynnä? Ilmeisesti se on täynnä. Kuka vittu nyt? Morosok Leetari täältä korjaamalta! Ai niin, mie kävin tilaamassa myös. Mie tilasin tota, samaa syssyä, kun mie kävin tuossa skinin tilaamassa. Nyt on muistatte, mulla jäi ne vakiovalssit jäi sinne Fleetarille. Mie kävin tilaamassa niille vakiovalsseille siis tota... Kommerkooprat, kun niihin kuulema pitäis mennä päälle kommerkooprat. Kommerkooprat ja tota... Ei, ne ei menny päälle ne kommerkooprat niihin... renkuloihin. Ei tapahtunut mitään. Me tilasin nyt standardi katurenkaat. Ja tota... Tuolta. Saa nähdä, meneekö ne nyt niihin päälle. Että ne nyt on siellä käyvän matkalla kahtomassa. Eli nyt mulla olisi tarkoitus lähteä Jonnesilla ja käydä hakemassa se ruosteinen syöksysämpylä, mikäpähän vittu ikinä on se sitikka, sieltä pelurin luota. Eli ajetaan tästä mopolla tuonne tota, junaraalle. Ja junaraaltaa yli, ja siis junaraattaa pitkin tuonne Fleetarille päin, käydään Fleetarilla kattoo ne kumit, ja sitten sen jälkeen ajetaan siitä ohi ja tuonne kaupalle päin ja käännyttään sinne, käydään siltä tyypiltä se auto viemässä. Siinä on sellainen homman nimi, että se pitää joko upottaa veteen ja hinata pois sieltä, tai toinen vaihtoehto on käyttää tuota palosammutinta siihen. Niin lähdetään tällä
No, vähän sen nyt jää. Vittua. No se ei ollut auto. Lähetän tälleen tota... jossa siinäkin on vitu. Oi perkele. Koska karhu? Syytän karhua tästä. It's like a simulcuri. Tuohon ja että tuo ja se nykyään sammu kun lähtee pois sitä päältä. No se on vittu kiinni. En ole mitään tapahtunut. Siis minä lueskelin, että standardi renkaat tuo tänne, niin siis nuo vakio gummit, niin sen pitäisi vaihtaa niille kumit. En tiedä sitten onko ne nuo standardirenkkaat tuon näköistä. Tuskinpa vaan. Jaa, tule tänne nyt sieltä. Siis mitä vittu, mennäkö se kiinni se pensahana? Ei. On mulla sitä tasaavaa täällä. Älä, älä. Pöntön kanssa. Tuku täällä on tullut joku vastaan. Pelkkä mopo. Lentää pöntö. Lähellen tässä nyt vaan. Hyvä olisi olla kolarissa tällä mopolla ajaa. Reilu 80-100 jolla pevetin rimpulalla. Ja täys jerrykanisteri siinä välissä, kun ollaan sitä vauhti jonkun keulaa, joka tulee tapahtumaan samaa vauhtia. Se pönttö vielä jysää. Mitä jäljellä? Hei, nyt mikä on älä, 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 älä! No voi vituun. Oo sinä siinä sitten. Vähän käy kun viettää sitä rinkkiä. Koska perko ei sinne sisälle sopii, mutta sen käy millään muullakaan. Mitä on muuttunut vähän sitten? On! Ei tällöin tätä penkkiä tainnut olla sivuilla ennen. Tai tämmösiä, no en tiedä, voiko noita penkeksi sen. Vittu tämmönen on siisti itellä, kun mietti. Ihan vaan tämmönen niinku... oikeesti... tavallaan tämmönen kesäpaikka, missä ollaan. Täällä on niinku avonainen... ihan täys läpiveto. Mutta sitten kuitenkin ikkunat. Että siellä pysyis kamat niinku silleen niinku kuivana. Sit siellä on niinku tyyli vaikka riippumattoa ja tämmönen oikeesti tilava. Ei tällä voi paskaa. Voi häiri. Hei! Vielä piti kaartaa. Mikä pittua? Kääntyy.
kiva panna ja... Ei vit... Ei saatanan saatanaa... Ei oo todellista. Mitä on aikaisemminkaan lukenut tuommoista petaa tai Bethesder Sprantsia saatana tuossa, niin mistä vitusta tuohon nyt yhtäkkiä tuohon tuli? Eihän sitä mitään tullut. Minä kolme kertaa koitin ajaa sinne mopolla hakemaan sitä vitun autoa. Ja joka ikisellä reissulla minä kuolin. Se on jostain syystä nyt ilmeisesti muokattu. Se mopo sille, että... Jos ajat pikkusen niin kovempaa ja kaavut ihan sama keskellä tietä kautta, niin kuolet. Se on ihan sama missä kaattuu sillä, niin kuollo. Minä otan tuonne venneeseen mukaan nuo bensapöntön Fairx-kystinerin. Niin, kaikille tiedoksi, että minähän en tässä juo olutta, vaikka se ehkä kovasti siltä näyttää. Ei ole tuotesijoittelua, mutta ihan on energy drink, eikä itse tykkään juoda sitä mieluummin tuopista kuin suoraan tölkistä. No siellähän oli tankki ihan tyhjä. Dui! Nyt siinä on tankki täynnä. Joko sä haluu vaan niinku... No... Perkele, sehän lähti. Nyt meillä on bensat ja muut roippet elää vittu vapaa ja... Te osaatte mennä kaikki sinne etuun. Mitä vittua nämä tekee? Mitä tää vene tekee? Mitä niinku... Kyllä. Miten tää työntää tuo keula vaikka niinku ohi tuosta noinikkaasti. Sitten nousta tänne potskiin. Ja No voi vittu. Ei ota päähän. No niin. Ilmeisesti... Tämä tyyppi on tappanut isänsä tämän. Nyt on tämä ihan kylki kiinni tähän. Noin. Ette vittu elää siinä. Niin tämä otto ihan ensimmäisenä. Niin tämä tyyppi on niinku tappanut isänsä polttamalla sen, koska on hävinnyt isälleen korttipelissä, niin tämä on ilmeisesti joku tarina siitä. En tiedä sitten. Se Pierce on... Hetki... Aha. Aina näkyy! Mitä helvettiä? Ei vittu, ei! Ette vitun paskat sillä tapaa mennä tänne. Vittua! No. Ei vittu, ihan sama antaa olla. Ei vittu pysty enää. Seiva. Mitä? Mitä vittu? Eikä tähän voi sovettaa? Mitä helvettiä? Jaa. No, mie nyt kuitenkin kuvittelin, että siihen voi sovettaa. Miten helvetissä... Thank you.
siis se ei missään tapaa. No, henkilö. Hyvinpä niinkun... Hyvinpä niinkun toimi tämä ja sille. Otskohan? Tää ei tietenkään auta mikään muu kuin... Tallentta. Tai siis ottaa saveistä. Mitä helvettiä? Siis mie en edelleenkään ymmärrä. Niin just joo. Mistä ne nyt niinku... Ne kerran löyttäneet, että mie juoksin mapin toiseen päähän, ne silti löyttäneet no ampies. Siis tästä pullosta ei ole mitään vitun hyötyä. Siis, ei ole niinku mitään muuta mahdollista oikein siis selvitä tästä, kun... Se... Ehkä. Se vesikikka. Eli ovet auki. Sisun perään tuo auto. Ja hinauta se tähän rantaan, työkkästä se tuonne jorpakkoon, ja antaa muhi siellä hetki ja uusiksi. Yksi vaihtoehtohan tässä olisi, että minä ajan tuohon kaupalle tuolla venneellä. Käyn samalla oston, siellä mulla on se sohva, missä nukkuu. Tästä suoraan, kun meninpä sitä kautta. Ei, se muuten pikkuhiljaa häviää tuo. Nyt on jo paljon isompi ruutu. Missähän voisi mennä edes huomannut? No, näkkiäpä. Päivä, päivä. No päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Muutama X-Feature, se aina pittu nää lentää kaikki näin. Pitää se yksi kerrallaan kantaa. Anna muutama maito. Ja pari asetta. No ei mitään vittu, no ne jääpi tänne. Mä sanon. Marjattaa! No just se. Minun rakkahin toisen löysit ja lähdit luotani. Marjatta, oi marjattain mun. Marjatta, oot puolukain mun. Kaunis. Ja mulla on ollut röökiäkkä. Saatana, nyt saatana nulikka panu vittu teiltä. Niin painu. Kiitoksia, tervetuloa uudelleen. Miten vitussa se niinku pitäis tuolta saa pois, jos siellä on niinku... Ei etes paloa sammuttimilla lähet tuon pesään. Vieläkö siellä on niitä? Mitä? Onko se hävinnyt se pesä? No ei. Ei tyhjentä koko pullon tuohon. Vai oliko ne jo hävinnyt kun me tulemme? Ehkä. No niin, nyt se meni pohjiin. Okei. Ja tuossa ei vaan niinku save, että mun netissä katsoin jotta karttaa, mikä oli jonkun itse tekemäni, niin siinä oli tässä, että save point, mutta ei näköjään ole save point. Eikä täällä mukaan enää oo? Ilmeisesti ei.
Ja bensin on ihan tyhjä. Voi. En tiedä, nyt ilmeisesti sitten onnistuu viettämään. Ja luultavasti mun kamera taas vammaille sen, tai siis tämä koko systeemi OBS vammaa sen verran, että tää tökki, tää kuva ihan vituusti, kun yrität katsoa tätä. Ja tota, se on vituillaan sitten. No niin, no kokeillaan tää aluksi tankata tuo. No pitäisköhän se ajaa ensin ulos. Tuossa pitäis kyllä olla polttoainetta. Kokeilla. Nyt ne tulee kummin ne ampiasti. Niin, elikkä aina pitää olla tän tasapäin kädessä, jos haluaa käännyä. Nyt sen voi ottaa pois. Oli ihan siellä näköi. Kyllähän minä tämän pöntön täytin tuossa rallipätkässä edellisessä videossa. Nyt sitten ajella tällä tuonne Teemolle ja tankata nämä molemmat tää pönttö ja tää auto ja sitten ajella kotiin tällä autolla. Älä. Noniin. Ja tän meisselin pitää aina olla kädessä, jos mieli saa käyntilalle. Se on jännä vielä, että elää. Edellisessä tallennuksessa, niin tota... kävin tämän hakemassa niitä ampiaisia edes ollu. Vaikka piti siis olla, mutta niitä ei edes ollu silloin. Nyt voitais itse asiassa tässä samalla mie tallennan ensin, mutta kokeilla sitä, että jos polttaa röökiä tanka tässä, niin lähteekö henki? No niin, kokeillahan lähteekö henki, kun polttaa röökiä tanka tässä, koska siitä saa achievementin. No, niin nyt se korkki on takas paikalla. Oho. Ja minun ärsyttää itse asiassa tuo, että tuo ampiaispesä ei etes häviä tuolta, vaikka en itse ainakaan ampiaispesän kanssa uskaltaisi samassa autossa pyörry. 150 markkaa, no 147 markkaa. Sinne. Ne on nyt täyttä. Paljonko sinne meni litraa? 31 litraa ja 20 litraa abottua. Siitä se alkaisi sitten reissu sinne mökille päin. Nää olisi tankattu. Pussi on räjähtänyt taas tänne sisälle. Tietenkään yllätty. No niin, yllätty. Mitä sinä sinä? Terve. Niin just. Kätti! Mihin se on kun tehdä tuon reissu? Nyt on ruokaa ja kaljaa. Mikähän sitä tämä on? Pitäisiköhän tää ajalla tuohon? No voi jeesus, tämä on kyllä yks.
No. Siihenpä sait jääkin. No se oli siinä. Paljonkohan meni bensaa tuohon kaikkeen leikkimissä? Puoli tankkiä. Alle puoli tankkiä. No mutta se on nyt sitten siinä. Otetaan tuosta kiva kuva. Tämä on näköjään jopa säilyttänyt skininsä ja tuon tarransa. Ei taas päivityksen mukana hävinnyt tarrat. Julistet ja ne on liput vaihtu. Aina kun joku päivitys tullut, ne on julistet ja liput vaihtu. Niin ymmärrän minkä takia näiden pitää vaihtua siinä kun päivittää. Jos minä haluan korjata sitä peliä, niin sit minä teen niin, mutta muuten en. Jaa, mulla on nälkä. Tuo ei muuten enää pulputa. Se näyttäisi olevan valmista. Äskenhän minun tehdä samaa kikka sille, kun... Niin. Sama kikka kuin aikaisemmin, että ottaa tuo pois tuo. Kansi antava. Mitä antaa nyt olla tuon kannen tuossa päällä? Sittenpä päässäkin nukkumaan seuraavaksi. Sitten shave. Ja me kokeilen ehtiä vähän parempia asetuksia tähän opsiin, koska tää FPS ei vittu voi olla tämmönen, kun se aikaisemmin oli 3 kertaa näin paljon. Siis vaikka opsina on. Ei tää nyt voi mennä näin. En tiedä mikä, että vehjettä riivaa. Et vittu se puhelin jäi sen. Noni. Kuule miehi saiti. Moja! Ihan sama. En tule. En oo kertaakaan hakenut tota puliukkoa, enkä hae nytkään. No siinä oli tämänkertainen Maisammerkaari jakso 20. Niin kuin sanoin tuossa alussa väärin, että 19, mutta 19han meni jo. Niin tuota, eli jakso oli 20. Niin kuin varmasti näkyy sieltä allaltakin, mutta sieltä allalta löytyy sosiaalisen median linkit sun muut hilpetöörit. Että muista kommentoida, muista jakaa ja muista tilata kanava, jos siltä tuntuu. Morjens.